Joona tässä Opelta, moi! Mulla on täällä tänään vieraana Tuomas Antila, yksi meidän osakemeklareista. Terve Tuomas! Terve Joona! Kiva, kun pääsit tulemaan mun haastatteluun. Kiitoksia kutsusta! Yes. Hei Tuomas, tänään puhutaan osakkeista. Mä halusin kysyä, mitä sulle tulee mieleen osakesijoittamisesta? Osakesijoittaminen on tapa luoda varallisuutta pitkäjänteisesti riskiä ottamalla. Näin ehkä luonnehtisin osakesijoittamista. Se on hyvä määritelmä. Sulla on omia sijoituksia osakkeissa? Mulla on muutamia omia sijoituksia, kyllä. Joo. Mä halusin kysyä, millä perusteella sä oot nämä sijoitukset tehnyt? Miten sä kuvailisit itseäsi osakesijoittajana? No kyllä mä lähden aina siitä, että mä teen niin kuin pitkäjänteisesti. Joo. Jos mä lähden sijoittamaan johonkin vakaisiin laatuyhtiöihin, tämmöisiä pyrin löytämään. Ja ehkä filosofiana on se, että kertaalleen tienattuja rahoja, niin ei ole kiva hävitä pörssissä. Ei varmastikaan. Joo. Eli sä tykkäät noista osingoista? Joo. Osingot on niin kuin yksi kriteeri, mikä on mun mielestä ihan hyvä juttu, että sä saat kassavirtaa niistä sijoituksista. Mä haluaisin kysyä, että annat sä jotain rajaehtoja tai jonkun tietyn tuottovaateen tälle osingolle? Miten sä päätät, että mikä on hyvä osinkoyhtiö? No mulla ei ole mitään kiveen hakattua prosenttia tai euromäärää tai muuta. Joo. Et mun mielestä niin kun hyvän osingonmaksajan tunnistaa muutamista piirteistä. Se on laatuyhtiö, vahva pääomarakenne, sillä on vahva, kohtuuhyvin ennustettava kassavirta. Nämä on semmoisia tekijöitä. Sitten ehkä vielä yksi juttu, niin kannattaa tarkastella myös tämän yhtiön niin kun osinkohistoriaa. Et jos se on monta vuotta peräkkäin niin kun vakaasti nostanut sitä osinkoa, niin se on kanssa ihan hyvä merkki. Joo. Osinkoaristokraateille peukku. Ehdottomasti. Just näin. Hei, lopuksi mä haluaisin vielä kysyä, minkälaisen vinkin tai mitä vinkkejä antaisit aloittelevalle osakesäästäjälle tai sijoittajalle? Pitkäjänteisyyttä. Tarkastele makrotilannetta, missä vaiheessa talouden sykli on menossa. Sen pohjalta mieti hyviä yhtiöitä, mihin kannattaisi just sillä hetkellä sijoittaa. Kiitos Tuomas. Kiitos. Ja hei katsojat, teille vielä, jos te olette kiinnostunut hyvistä osingonmaksajista, käykää katsomassa op.fi/tutkimus, niin sieltä löydätte lisää.